taas. Tois vähän tota kaivinkone hommia seuraavaksi. Tässä on tota vähän kunnostettu metsäautotietä ja tässä matkalla seuraavalle työmaalle. Tässä samalla vähän sitten näitä reunoja leikkaillaan tästä. Tässä ei niin paljon olekaan otettavaa. Otetaan nyt tästä, kun ohi mennään joka tapauksessa. Se, mitä tästä lähtee. Tää reuna tästä kuopastaan sen takia, että vesi pääsis tuosta tieltä pois, ettei se tähän tielle seisoo, vaan se menis sitten tästä tieltä valuis tuonne ojaan. Pysyy se tien runko kuivempana ja kantaa sitten paremmin, kun tässäkin on tukkiautoja menee aika lailla, niin painu sitten toi tie niin pahasti, kun se pysyy vähän kuivempaa. No, tässä on seuraava työmaa onkin tuossa ihan lähellä. Ja tästä olisi puolisen kilometriä. Laputellaan nyt sitten koneella, ettei tarvi lavettia tilata sen takia. Siinä onkin vähän erilaiset puuhat sitten. Sitten voidaan katsoa niitä sitten, kun päästään siihen taas. Siis hirvimettä.
viikonloppuaikaan. Se oli tietysti intoa piukassa heti alkuun. Nyt onkin sitten torstaipäivä nyt menossa. Töissä ihmiset ison osan. Keskellä päivää. Video näin ensi alkuun, mutta katsotaan sitten, kun päästään tuohon uudelle työmaalle, niin jätetään siinä uutta videoa. Joo, ei muuta kuin morjes.